Eli täällä Amuson haastattelussa ohjaaja Niklas Lindgren Elisa Viihteen Jette Kiva TV-sarjan lanseeraustilaisuudessa. Ja kertoisitko aluksi, millainen sarja tämä Jette Kiva oikein on? Tämä on komediasarja tämmöisen lappilaisen naisen ja suomenruotsalaisen miehen parisuhteesta. Kertoo tämmöistä Ainosta ja Mikestä, jotka muuttaa tänne Miken vanhempien omistamaan asuntoon. Ja sitten seuraa, että mitä tämä elämänmuutos vaikuttaa tähän parisuhteeseen. Joo, no sitten sä oot ilmeisesti aiemmin käsikirjoittanut paljon, niin miten sä päädyit myös ohjaajaksi tähän projektiin? Mä oon ohjaillut enemmän ja enemmän pari lyhytelokuvaa, ja sitten mä tuossa Putouksessa, jonka viimeisintä kautta mä olin tekemässä, niin mä ohjasin siinä nämä viikkokatsaukset ja sen trailerin. Sitten mä kyllä ihan kiinnitin alusta asti itseni tähän ohjaajaksi, että se on saanut pitkään se haave, että pääsisi ohjaamaan itse kirjoittamaansa sisältöä. Joo, no sitten onko Karolina Lindgren, joka on myös käsikirjoittamassa, on ilmeisesti sun vaimo. Kyllä. Joo, no millaista teidän yhteistyönne tämän sarjan parissa on ollut? Se on ollut aika helppoa sinänsä, että me ollaan tehty jo jonkin verran. Me tehtiin sellainen Lumasankarit lastenelokuva, me ollaan kirjoitettu yhdessä. Ja tämä on ollut niin pitkään kulkenut meidän mukana, että me ollaan vuodesta 2010 tätä niin kuin kehitelty. Ja paljon myös kotona iltaisin sitten, kun lapsi on mennyt nukkumaan, niin ollaan puhuttu tästä, että se on sinänsä helpottanut, että tätä työtä on voitu tehdä kotona ja työhuoneella toki myös, mutta me ollaan jo tehty sen verran yhdessä, että oli kaikki pahimmat rypyt oli jo silitetty pois siitä yhdessä. Joo, no sitten tämä kuvattu sarjakulma syys-joulukuussa, niin missä tätä sarjaa kuvataan? Kuvataan keskustan alueella, että tämä pariskunta muuttaa Ullanlinnaan. Niin kuin tässä tarinassa, niin ollaan nyt etsitty tuolta Ullanlinnasta sopivia kuvauspaikkoja. Ja paljon liikutaan siellä Ullanlinna Eira-akselilla myös niin ulkolokaatioita etsitään siellä. Että paljon siellä ja sitten ehkä yksi jakso tapahtuu sitten vähän pohjoisemmassa. Okei, no sitten sä oot tehnyt töitä myös elokuvien parissa, niin mitä muita projekteja sulla on tän Jette Kivan lisäksi tällä hetkellä käynnissä tai näköpiirissä? Tai kenties uusia käsikirjoituksia? No, meillä on yksi pitkä elokuva myös Karolinan kanssa, jota me ollaan aika pitkään kehitelty, mutta se on vielä niin varhassa tai semmoisessa vaiheessa, että siitä ei sen enempää voi, mutta suoraan sanottuna tämä TV-sarjan kirjoittaminen ja ohjaaminen on vienyt niin paljon aikaa, että on kaikki energia ja ammattitaito mennyt tähän, mutta tähän mä oon nyt viimeisen vuoden ajan keskittynyt, eli kun toi Putous loppui, niin me ollaan täyspäiväisesti tehty tätä viimeisen kausin. Joo, tässä lanseeraustilaisuudessa tarvittiin puhua myös, että puhuttiin ensimmäisestä kaudesta, eli onko tulossa toinenkin mahdollisesti jo? No, silleen, että jos tämä vetoaa yleisöön ja sitä tilataan, niin ainakin me ollaan jätetty se ovi auki siellä, että tätä voisi tehdä pidempäänkin. Koska tässä on aika paljon oma elämänkerrallisia, vaan mitä sen voisi sanoa, niin meidän omasta elämästä aika paljon tarinoita, niin sitä matskua kyllä löytyy, että toki, mutta tehdään me silti tämä eka kausi on silleen, että myös toimii itsenäisenä juttuna, että me silleen yritetään siinä tapauksessa, että tämä päätös vain yhden kauden mittaiseksi, niin että se toimii ihan niin kuin sellaisena onkin, mutta toivottavasti. Joo, no ihan loppuun kysyisin, että mihin mahdollisesti vanhan tai nykyiseen kotimaiseen tai ulkomaalaiseen tämmöiseen komediasarjaan vertaisit tätä, että tuleeko mitään mieleen? No yksi, joka meillä on ollut semmoisena niin kuin sisällöllisenä ja visuaalisena referenssinä on esimerkiksi toi Netflixin toi Master of None komediasarja, josta me ollaan pidetty niin kuin tämmöisenä niin kuin modernin komedian, että mitä siinä voi vähän tämmöisiä niin kuin perusrakenteita sille uudistaa, niin se on ollut yksi sellainen esikuva kyllä ihan selvästi. Joo. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea kuvauksiin. Kiitos paljon.